Mun mielestä palveluksessa pärjää ihan kuka vaan. Et ei tarvi olla mikään superihminen tai superurheilija. Et täällä on kyllä tehtäviä ihan joka ikiselle ja itse on erittäin peruskuntoinen mimmi, joka on sitten tiedustelijaksikin päätynyt ja aina ajatella, että tiedustelijat on niitä kovakuntoisia, ne on kovakuntoisia ja siinä on saanut itse tehdä kanssa paljon työtä, mutta tavallaan riittää, että jos on oikeasti sitä tahdonvoimaa ja sitten hyvä niin kuin peruskunto siinä alla, niin se riittää tosi pitkälle täällä. Ensimmäisen viikon palveluksessa oli aika kivoja. Meillä on todella hyvä joukkue ja heti ensimmäisellä viikolla tutustuttiin kaikkiin ja alukaskausi oli todella mukava. Sain paljon uusia kavereita, joiden kanssa olen vieläkin yhteyksissä. Täällähän oli pimeätä ja lunta oli maassa ihan älyttömän paljon. Oli erittäin kylmä ja mieli oli kuitenkin virkeä ja oli semmoinen niin kuin kiinnostunut ja innostunut tosi paljon kaikesta, mitä ympärillä tapahtui. Ja ne ekat viikot menikin sitten ihan niin kuin tosi nopeasti. No, ensimmäiset viikot oli tietysti aika lailla elämänmuutosta. Eli olin asunut jo yksinäni pitemmän aikaa ja sitten kun mennään isoon tupaan monta naista yhtä aikaa ja se oli vähän kaikille outoa. Se oli sekä meille varusnaisille että myöskin kantahenkilökuntaa kuuluville, että heillä oli ollut yksi saapumisera aikaisemmin. Et kyllähän se varmaan monin tavoin oli vielä vähän semmoista niin kuin hakemista ehkä sitä, että miten suhtaudutaan mihinkin asiaan ja miten mennään eteenpäin ja kaikkia. Mutta silloin asuin Lahdessa, niin luonnollinen paikka oli silloin pyrkiä Helsingin ilmatorjuntarykmenttiin ja Tuusulaan. Ja tässähän on vähän sama kuin monesti on pojillakin, eli se, että missä isät on palvelleet, niin sama aselaji. Niin noudatin samaa, mitä isä ja veli oli tehneet, eli ilmatorjunta. Siellä olin tulenjohtopuolella. Varusmiespalvelusta varmaan eniten hyötyä oli se, että niin kuin paineensietokyky ja stressiin semmoinen sietokyky kasvoi tosi hurjasti sen vuoden aikana, mitä siellä palveli. Että se niin kuin on helpottanut omaa työelämää ja muuta niin kuin elämän organisointikykyä tässä niin kuin palveluksen jälkeen, että osaa priorisoida asioita eri lailla ja laittaa kaiken sille eri lailla tärkeysjärjestykseen. Tällä hetkellä palvelen tässä Ilmastokoulun lentotekniikkalaivueessa lentokonehuoltoaliupseerina. Olen ollut tässä nyt pari vuotta töissä. Kyllä mun mielestä kannattaa niin kuin rohkeasti vaan lähteä kokeilemaan, jos yhtään mietityttää. Että on se sen verran ainutkertainen kokemus ja sitä ei oikein missään muualla saa. Että siellä on niin paljon kaikenlaista, mitä voi tehdä ja kaikille löytyy joku sopiva tehtävä, niin ei ole tavallaan paikkaa, mikä jäisi täyttämättä tai ei sopisi. Kun menee, niin pitää myös muistaa se huumori, että vaikka pitää ottaa vakavasti kaikki, mitä siellä tapahtuu ja käsketään ja on, mutta aina sieltä löytyy myös se huumoripuoli. Eli se vähän keventää sitä taakkaa ja joskus tuntuu, että alkaa liikaa painoa kasvaa hartioiden päällä, niin huumori auttaa.